Jari Laitinen on täällä testannut KKK-hallin pohja, niin mitä veikkaat? Onko halli tartani kunnossa 6.12? Aivan loistavassa kunnossa tulee olemaan. Onko lumikoneet jo tilattuja? On lumikoneet ja aurauskoneet, jos tarvitaan pihakeudet. Mutta ei ole joulukuussa vielä lunta. Joo. Onko nopea rata? On sikanopea rata. Tai se riippuu vähän tuomarista. Joo. Tai riippuu mitkä vapaudet se antaa ratamestarille siinä hommassa. Kyllä. Jos sä oot ratamestari, niin sit on nopea. Sit on nopea. Kyllä. Jaksaako vielä? Uudestaan. Alusta. Jaksamme. No niin, nyt me ollaan kisastudioon saatu Episten tuomarin sihteeri. Miten onko kynät terotettu jo? Kynät on terotettu. Meinaatko, että tulee paljon merkintöjä vai pelkkää puhdasta nollaa? Pelkkä nolla. No niin. Näin on Pelkkä siis. nolla, jos se meidän tuloksista sit riippuu. Niin. Okei. Okay. Joo, et ei muisten tiedä. Joo, tarviiko niitä lappuja ollenkaan, jos pelkkiä nollia? Laittaa suoraan tuloslistaan. Niin, toisaalta. Sitä voi kysyä sitten toimiston tädiltä. No niin. Joo. Mites rokotuksen tarkastukset? Montako minuuttia menee? Rokotusten tarkastukseen. Mm. Ei liukuhihnalta. Hyvä kokemus pohjalla, kato. Onko se niin, että erä hoitaa? Erä hoitaa. No niin, näihin kuviin. Tunnelmiin. Hei. No niin, nyt on kisastudioon saatu tämä meidän itsenäisyyspäivän Episten Masterchef. Okei. Toni Koutu paikalle. Mitäs meillä tarjoillaan Epiksissä sapuskaa? No kun tällainen äkkiä tuli, niin kyllä mä tarjoan jotain sellaista hyvin perinteistä amerikkalaista ruokaa. Kun ollaan niin itsenäisyyspäivänä täällä. Niin. Ilman muuta. Sopii suomalaiseen makuun. Joo. Kahvia tietenkin löytyy, myös glögin lisäksi. Kuumana. Joo, tietenkin. Joo. Onko plöröä kanssa? No kuule, nyt täytyy kyllä sanoa, että ei ole. Okei. Okay. Joo, nyt tuo kahvit ja glögit saatte kuule ihan sellattiin sellaisenaan. Noniin. Tervetuloa.